No niin, Roposen Toni tässä taas terve. Ja edellisessä vlogissa olikin sitten Matti Heikkisen kiholla tekemistä kontrolliharjoituksista vähän, mitä hän on tehnyt tasatyöntä. Ja nyt käydään sitten vähän läpi sitä toista kontrolliharjoitusta, joka ollaan toteutettu vapaalla. Ja pitää muistaa, että esimerkiksi Lahden MM-kilpailussa, niin vaikka siellä perinteisen 15 onkin perinteisellä ja tasatyönty nousee iso rooli myöskin sitten skiathlonissa, niin vapaalla ratkaistaan skiathlonin voittaminen ja varsinkin Lahden maastoissa niin jyrkissä nousuissa, jotka on Matin vahvuus jo ennestään, niin niitä ollaan myöskin viety tietenkin eteenpäin, että vahvuuksilla ne voitot napataan. Hieman Matin kontrolliharjoituksesta, eli me ollaan tehty toukokuun alusta lähtien semmoista harjoitusta, jossa ollaan menty 5x6 minuuttia 3 minuutin palautuksella siellä vauhtikestävyysalueelle, aerobisen kynnyksen yläpuolella, mutta pikkasen anaerobisen kynnyksen alapuolella, koska niillä hapoilla 2 ja 4 välillä on kaikkein helpoin mun mielestä seurata sitä kehittymistä. Ensimmäinen veto ollaan tehty ihan Wasper-tekniikalla, ollaan otettu hapot, jotta me jokaisessa kontrollissa, kun joka toinen viikko näitä tehdään, ollaan pystytty myöskin seuraamaan sitä vassun kehittymistä. Ja sitten seuraavat 5 vetoa ollaan tehty niin, että ensimmäiset 5 minuuttia vassulla ja sitten on vaihdettu vähän jyrkempää kulmaa sitä mattoa ja sitten kuokattu, eli kuokka ylämäki tekniikkaa sitten se viimeinen minuutti. Aina on otettu vetojen jälkeen happoja, seurattu sitä sykettä, tekniikkaa, mutta ennen kaikkea myöskin Matin tuntemuksia, että joka vedon jälkeen on pitänyt sanoa asteikolla 1-10, että miltä se tuntuu. Sitten kun ollaan tehty 10 viikkoa tätä, eli niitä harjoituksia on ollut noin 4 tai 5, osittain senkin takia, että tietysti leireillä näitä ei ole pystytty toteuttamaan, ja sitten seuraavassa vaiheessa samalla lailla 5x6 minuuttia, mutta sitä protokollaa hieman muutettiin niin, että ensimmäinen kontrolli samalla lailla 6 minuuttia vassua, jotta voidaan verrata myöskin noihin toukokuun alun testeihin, mutta sitten vähän muutettiin enemmän kilpailuomaiseksi tämä seuraavat 5 vetoa niin, että eka vasperitekniikkaa 2 minuuttia, vaihdetaan jyrkempään nousuun 1 minuutti, kuokkaa, sitten takaisin vähän loivempaan nousuun 2 minuuttia vassua, ja sitten taas kuokkaa. Ja tällä muutoksella tavallaan, kun oltiin saatu niitä tiettyjä ominaisuuksia eteenpäin, haetaan sitä, että kilpailutilanteessa pitää pystyä jyrkän ylämäen jälkeen, kun mennään jyrkkää ylämäkiä kuokkaa, pitää pystyä nopeasti palautumaan ja pystyä vaihtamaan siihen taloudellisemmaan tekniikkaan, mikä siinä on. Ja sen takia ollaan varjoitu tätä, mutta me ei olla haluttu lähteä varjoimaan niin kuin hirveän moneen suuntaan, koska tällä tavalla myöskin on helpompi kontrolloida niitä happoja, sitä ja niitä tuntemuksia. Että jos jokaiset jos vähän väliä varjoi ja muuttaa sitä omaa harjoitusta, niin on äärimmäisen hankala löytää niitä kiinnekohtia siihen kehittymiseen. Ja tämä on ollut ihan hyvä harjoitusmuoto myöskin ihan puhtana harjoituksena. Ja tällä viikolla ennen kuin, tai oikeastaan muutama päivä sitten, ennen kuin Matti siirtynyt Muonioon, niin tehtiin tämä harjoitus sillä tavalla, että 2 viimeistä vetoa vettiin vähän kovempaa, koska ei vielä ollut semmoista latua Jyväskylässä valmiina, että olisi voinut vähän rummuttaa ylämäkeä. Ja tässä 2 esittelyssä, eli tässä muutama päivä sitten tuli se tasatyöntökontrolli ja nyt tämä vapaan kontrolli, ja näitä ollaan tehty säännöllisesti ja hyvillä mielin edelleenkin. Matin harjoittelu on alkanut Muoniossa erinomaisesti ja siinä mielessä näyttää siltä, että kesän kontrollit ja muu harjoittelu on ainakin näillä näkymin toiminut hyvin. Morjens taas!